Meillä on uusi sotku selvitettävänä. Kaupungista kuului ikäviä uutisia, pennut. Hamdingerin hyperjunan aiheuttama värinä on saanut hotellin rakenteita romahtamaan. Chase, tehtäväsi on opastaa Rubble kaupungin läpi mahdollisimman nopeasti. Rubble, kun saavutte hotellille, sinä raivaat kaikki tukkeet pois tieltä. Paw Patrol, tassut heilumaan! Hyperjuna on todella järisyttänyt tätä paikkaa. Liikuta tällä pora oikeaan kohtaan. Jos tie on poikki, jatka matkaa köytesi avulla. Heittokoukku, osoita kohdealue. Heittokoukku, kun koukku on oikea.
Länsirata. Osoita pennut. Merkin.
Sinun vuorosi. Raivaa oven edusta purkupallollasi. Pian! Hienoa, pennut! Kaikki ovat turvassa! We'll be right back.